Pyöräilyilo. Tyhmä pyörä. Käänny. No, hyppehän Piitu ajamaan pyörällä. Siihen ossoot oikein hyvin. Ossoot. Anna äiti pitää pyörästä kiinni, että nouset siihen satullaan. Hei, Piitu! Ei tarvii pelätä, että se pyörä kaatuu. Mene vaan kuule nyt siihen ja aja. Häh? Äiti ottaa hienon kuvaa sinusta sitten. Mä ajan tuonne. No aja. Autta. No autanks mie? Autta. Tuppa mummo auttamaan. No tää on videopätkiä tässä. No niin, ja nyt Piitu lähtee sitten ajamaan. Tässä ollaan siksi, että Piitu pelkkää, että pyörä kaatuu tuolla hietikolla, vaikka on tukipyörät, niin ollaan asfaltilla ihan. Hyvä! Ruppeepas ajamaan. No mummo pidä kiinni, että se ei peruuta. Piitu! Ei meidän ole mikään pakko ajaa sillä pyörällä. Lähdetäänkö sisälle syömään? Kokeillaan toisen kerran paremmalla päivällä. Vai? Häh? Eihän tää voi mennä niin, että sä oot kerran sillä pyörällä horjahtanut. Ei se tarkoita, Piitu, sitä, että aina kaatuu. Häh? Tuuppa, lähdetään sisälle. Tai sit kokeillaan. Kokeillaanko yhdessä? Sieltä anna äiti, etkä mummo auttaa. Me voitais auttaa. Tule.